No niin. Nyt mennään. Mitkä fiilikset? Ihan vitu jees. Ei ole ihan hyvät fiilikset. Mutta? Tänään on ollut kyllä vähän heikko päivä. Tänään se nyt alkaa kyllä. Kyllä tässä juteltiin aikaisemmin jo, että se rasva jo alkaisi vähän maistua, mutta kyllä tässä eteenpäin. Kerma. Hampurilaiset. Pekoni. Saatana ei Jetski. Oh, Ben and Jerry's. Nice. Ei, kyllä tää iloksittuu. Toivottavasti. Effa, pari viikkoa siinä itsellään, niin kyllä se varmaan se motivaatio sieltä taas tulee. Toivottavasti. Toisaalta huomaa, mähän asun siellä Tuusulassa nyt, kun on se keittiöreppi, missä voi dokalla ja syödään hamppareita koko ajan, niin ei tää kyllä ihan helppoa. Saatana. Terveisiä vaan sinne. Kiitti vitusti. No Julle, hur känns det nu hittills? Är det hyvä meininki? Jättekiva. Jag skulle helt bra kunna ligga där på soffan och äta lite pizza kanske. Ja. Kika på TV, ta lite lugnt emellanåt. Vad ska du sätta på den där pizzan när du ska få välja? Ota mä. Ota vaan. Jag skulle sätta skinka, champinjon. Eller sen ska jag göra en sån där med lax och rucola och lite crème fraîche eller något Ja, det är gott. trevligt fett där på. Ja, det kan vara or a slice of Sami's ass. Yep, exactly. Har du några final words? Speciellt vituttaa det att man på riktigt måste vara här i 3 timmar här på det jävla gymmet. Typ varannan dag minst. Så man har ju inte något socialt liv mer. Nej, det är helt sant. Men kolla hur tajta magar vi har nu för tiden. Okej, det är slut nu.